Terve. Viimeksi sanoin, että puhutaan visuaalisesta kuvankerronnasta tällä kertaa. Ja se video olisi pitänyt sitten laukasta ajat sitten, mutta siinä tuli asia jos toinenkin ja se vain jäi. Mutta tällä kertaa puhutaan pikkusen asiaa sivuavasta aiheesta. Jatketaan sillä elokuvamaisella näkymällä, sillä teemalla. Ja puhutaan tästä tämmöisestä salaisuudesta, mitä elokuvissa on ollut ja mitä on. Ja millä tehtiin muun muassa kaikilla filmikameroilla tehdyt elokuvat, niin miten sinne tehtiin erilaisia väriefektejä sillä tavalla, koska siellä ei mitään muokkauskeinoja ole. Vaan nyt se salaisuus... Filterit, eli ihan linssin nokkaan ruuvattavat fyysiset tämmöiset filterit, jotka antaa tiettyä värimaisemaa, pehmentää kuvaa tai jotain vastaavaa. Eli aloitetaan ihan perusmallista, eli tästä harmaasuotimesta. Ja tämä harmaa suodinhan on, tämä on varmaan yleisin, mitä on. Tätä on käytetty valokuvauksessa ja käytetään paljon valokuvauksessa, varsinkin jos halutaan ottaa pitkällä valotuksella kuvia. Ja elokuvissa tämä on hirveän hyvä käyttää, koska kamera käy niin matalilla kierroksilla, että se imee sitä valoa. Se on kesällä oikein hirveän hankala, jos ulkona kuvataan, niin harmaa suodi on siinä hyvä. Se tummentaa kuvaa oikein reippaasti. Ja toinen on sitten tämmöinen elokuvasalaisuus, ensimmäinen oikeastaan niistä, niin on tämmöinen pyöräpolarisaatio suodin, eikä ollut hankala sana. Tämä on oikein kätevä, tämä mahdollistaa kaiken, tämä tappaa kaiken kiilon, eli jos kuvataan veen pintaa auringonpaistetta vasten, se neutralisoi sen kiilon siitä, tämä neutralisoi kiilon auton konepelleitä tai katolta, ovesta, peräkontista, mistä se nyt ottaakaan. Ja sitten tällä näkee auton ikkunoista se näkee sisään ja niin edespäin. Eli se pikkusen muuntelee valoissa teitä ja sillä jänskästi. Ja sitten yksi elokuvissa käytetty, jonkun verrankin käytetty, aika paljonkin käytetty, milloin missäkin, minkä asteisena, on tämmöinen sumufiltteri. Sumufiltteri, näitä saa eri vahvuusina ja tämä tekee tämmöisen efektin. Tuo lamppujen valo tuolla taustalla, se leviää ikään kuin tämmöiseksi sumuverroksi ja muutenkin se antaa, kun tässä kuvassa on valoa aika paljon, niin se antaa tämmöisen utuverhon tähän koko kuvaan tavallaan. Ja näitä filtreitä, näitä sumufiltreitä, näitä saa monen vahvuisena. Mulla on 1/4 vahvuus ja tämä tuntuu olevan harrastajien piirissä oikein suosittu just tämä vahvuus. Joten minäkin otin tämmöisen ja ihan ok. Mä en tiedä mitä vahvuutta tässä on käytetty tässä Sorjosen kuvaamisessa. Eli tämä on Sorjonen poliisisarjasta kotimainen. Jos et ole kattonut, käy kattoon. Tosi hyvä, kato kaikki jaksot. Taitaa näkyä vielä Yle Areenassa. En ole saletti, mutta käy kato. Ja toinen tämmöinen käytetty on tämmöinen soft filteri. Se on vähän tavallaan kuin joku blurri, eli se pehmentää sitä kuvaa. Ja näitä saa eri vahvuusina. Periaatteessa mitä nämä tekee, niin nämä silottaa ihoa, jos sulla on akne tai jotakin vastaavaa, niin se pikkusen hio niitä epäkohtia. Karkeimpia epäkohtia pois. Näitäkin sitten saa eri värisävyissä ja eri tyyppisinä ja niin edespäin. Ja sitten semmoinen vinkki, että
että jos sä aiot ostaa näitä filttereitä kameraas, niin ota suurin mahdollinen koko, sillä nämä ei ole mitään halpoja. Tahtoo sanoa, että jos sulla on suurin linssihalkasia, vaikka 77 milliä, niin kuin Canonin linssit yleensä on, niin osta filtteri, joka on halkaisijaltaan 77 milliä. Ja jos sulla sattuu olemaan sitten linssiä pienemmällä halkaisijalla, vaikka joku 58 millinen tai joku semmoinen, niin osta tämmöinen step-up-rengas. Eli tämä ruuvataan siihen linssinokkaan kiinni ja tähän ruuvataan kiinni sitten se 77 millinen filtteri, eli se käy sitten kaikkiin linsseihin. Ellei sulla sitten ole niin paljon pelimerkkiä, että sulla on varaa ostaa joka ikiseen linssiin omansa. Että sellainen elokuva salaisuus tällä kertaa. Ja nyt kun kesä alkaa tulla ja värit alkaa tulla esiin, niin ensi kerralla voisi katsella jotakin jännää. Mutta siihen asti se on moro.